sitten päivänäytöksen aika? Hei, jos jätettäis väliin, kun ei täällä kukaan ole. Mitä väliäkö jumalauta jätetä? Hei isä, ihan tosi. Ihan tosi. Vai rupet sä pillittää, saatana, iso mies. Noniin. Ja sitten turpa kiinni ja vauhtia. Täppäsi, aloita sinä mennä sun perässä. Minä olen... Ääneen! Jumalauta! Minä olen paha punanahka. Minä viedä sinulta munanahka.